Hyvää joulua. Hyvää joulua. Terve. Mä oon salkunhoitaja Heikkilä Taalerilta. Ja mä oon analyytikko Vilenin kollega Rautanen Inderesiltä. Mihin Vilen on jäänyt? No se on Mika niin, että kun tää nousumarkkina alkaa lähenee loppua ja vähän ylikuumentumisen merkkejä tulee, niin meidän pääanalyytikolla usein nousee kuume silloin, niin se jäi sairasvuoteelle tänään. Toivottavasti tämä markkina ei käy liian kuumana. Paranemisia Sauli sinne. Kiva, kun oot Mikael päässyt paikalle. Meillä sovittiin Saulin kanssa, että puhutaan näin vuoden viimeisellä ja vähän ennen joulua, niin tästä menneestä vuodesta. Miten Inderesillä on vuosi mennyt? Tämä oli kaikista yllätyksistä huolimatta meidän tiimille aika onnistunut vuosi. Sanottiin vuoden alussa, että tästä tulee pienten yhtiöiden vuosi. Pitää osata sieltä pienistä yhtiöistä pikkaa ja poimia ne tulevat kurssinousijat. Ja meillä oli siellä aika paljon hyviä onnistumisia. Et kokonaisuutena tämä oli meidän tiimiltä aika hyvä vuosi. Ja näkyy taas mallisalkun erinomaisena tuottona. Loisto homma. Pienyhtiöt oli tänä vuonna, arvoyhtiöt oli tänä vuonna. Pienyhtiöistä niin mulle ainakin tulee, kun katsoin listaa, mikä oli vuoden voittaja, se oli Martela. Se oli teiltä loistavasti niin kuin pikattu. Ja on siellä muutama muukin löytynyt kesältä. Joo, Augmetic. Augmetikki siinä muuten kävi analyytikolla ihan hävyttömän hyvä tuuri. Me oltiin siinä tosi positiivisia, meillä oli ostasuositus. Ostotarjous tuli viime hetkellä ennen kuin markkina lähti sukeltamaan. Jos ei sitä ostotarjousta olisi tullut, niin se ostasuositus sille osakkeelle olisi mennyt todella pahasti pieleen. Et nyt oli onneakin vähän analyytikolla matkassa. Hyvä analyytikko tarvitsee hyvää onnea, kuten salkunhoitajakin. Ja sitten on tietysti Comptel, Nixu, jotka on ollut ihan ok. Ne on edennyt hyvin. Paljon pieniä yhtiöitä, joissa on hyvää kehitystä ollut tänä vuonna. Meillä on ollut siinä mielessä kiva vuosi rahastoilla, että arvopuoli oli ehkä tämän vuoden, varsinkin syksyn, semmoinen iso niin kuin yllättäjä. Sijoittajat oli keskittynyt pääosin näihin niin kuin varman tuloksentekijöiden ja maksoi niistä aika paljon, jotka on indeksissäkin aika isona. Ja unohtaneet totaalisesti sykliset, hyvin halvat price to book. Outokumpu. Te olitte siinä. Me oltiin isosti siinä. Me oltiin siinä väärässä. Arvo Markan suurin tuloksen tekijä. Sanoma, täysin niin kuin puskista tullut. Joo. Kaksi. Heinäkuun positiivinen tulosvaroitus ja sitten vielä syksyllä toinen. Sitten sieltä löytyy metsäteollisuutta, Stora Enso, UPM All Time High, joka on niin kuin aika huima suoritus. Ja pienistä yhtiöistä niin me ollaan ihan tyytyväinen. Arvo Markka 24,5% tälle päivälle. Mikromarkka joku 15,5% tuottoa. Eli tästähän tulee ihan erinomainen vuosi, vaikka tässä jossain vaiheessa pelätetinkin. Joo. Sille. Ja sitten jos voi itseä kehua vielä, jos onnea välillä tarvitaan, niin Nokia oltiin aika pitkään negatiivisia siinä. Vuoden pohjakurssi, mihin todennäköisesti jäi marraskuussa, niin sinä päivänä käänsin negatiivisesta positiiviseen. Se on harvinaista herkkoa, että osuu näin hyvin. Nokiasta pois oleminen oli muuten yksi isoimpia, niin kuin, millä saattoi niin kuin tehdä tuottoa salkulle. Välillä tuottoa voi tehdä silläkin, että se on -30% edelleen. Kyllä. Niin kuin alaspäin tämän päivän laskun jälkeen. Ja se on niin kuin ollut aika iso teema. Vuodesta 2016, mitä sulla jää mieleen muuta kuin näitä onnistumisia? Yllätykset. Markkina käyttäytyi oudosti. Jos sä nyt menisit tammikuuhun takaisin ja sulle sanottaisiin, että mitä Italian vaaleissa käy, että sanottaisiin, että Trump tulee Jenkkien presidentiksi ja britit lähtee eurosta ja sitten vielä kaikki nämä terroriiskut siihen päälle, niin jos sä olisit nyt tammikuussa, niin olisitko ollut optimistinen osakkeista? Mä oon ikuinen osakeoptimisti ja jopa minun osakeoptimismini olisi hälvennyt. Paradoksaalista sinänsä, että jos olisi tiennyt, että Brexit äänestetään, Trump tulee valtaan ja Italiassa valtapuolue häviää, niin todennäköisesti olisi tehnyt täysin väärin kuin olisi pitänyt, eli olisi myynyt kaikki riskiä osakkeet. Näin. Ja kun kaikki odotti, että niin ei käy, niin kaikki piti osakkeet, eli loppujen lopuksi kävi ihan hyvin, mutta on tämä ollut iso yllätysten vuosi. Ja sitten itse asiassa eilen katselin sitä käyrää, niin me oltiin -15% helmikuun alussa, eli sieltä on noustu arvomarkassakin 45% pohjilta. Tämä on ollut isojen liikkeiden vuosi ja isojen yllätyksien vuosi, ja tämä ei ole mennyt niin kuin on kuviteltu. Ja sitten me ei kumpikaan olla korkopuolen niin kuin seurata sitä päätöksiä, mutta korothan on lähtenyt tänä vuonna nousuun, että se pohjakosketus saavutettiin vuonna 2016. Se on varmasti iso teema, kun mennään ensi vuoteen. Miten se ensi vuodesta? Mikä on ajatuksena, kun lähdetään 2017?
varmaan sama teema kuin tänäkin vuonna. Iso volatiliteetti todennäköisesti luvassa. Indeksisijoittajalla on edelleen vaikeat ajat. Indeksitasolla, kun pörssi on tuossa arvostustasossa, niin ei kannata hirveän hyvää tuotto-odotusta ainakaan riskeihin nähden odottaa. Että kyseltä pitää edelleen pystyä poimimaan ne martelat ja vastaavat kurssitähdet. Kuulostaa tämmöiselle niin kuin ei-indeksirahastohoitajalle oikein hyvältä, että nyt niin kuin haetaan. Mä edelleen uskon, että arvo-osakkeet, kun ne ensimmäisen kerran moneen vuoteen löi niin kuin indeksit ja kasvupuolella, niin se jatkuu, koska arvon markan price to book on 1.1, kun markkina on 2, eli me ollaan puolet halvemmassa edelleen. Mä uskon edelleen, että kasvua löytyy pienistä yhtiöistä, koska niiden on pakko kasvaa. Siitä ei niin kuin pääse mihinkään. Ja sitten kyllä mä edelleen sanoisin, että jos Yhdysvallat johtaa tätä kehitystä, niin Trumpin veroneen alennus, mä oletan, että sieltä tulee isot veronalennukset. Ja sieltä tulee EPSI-kasvu. Niin, sieltä tulee automaattisesti EPSI. Jotain ei tarvitse firmojen keksiä mitään muuta kuin laskentaosastolle todeta, että meille jää osakkeenomistajille enemmän ja todennäköisesti nostaa omia osakkeita tai jakaa osinkoja. USA ostetaan enemmän omia osakkeita, joka saattaa tehdä tähän aika kovankin ralli vielä alkuvuoteen, kunnes keskuspankilla on kyllä tehtäviä pitää sitten korot. Niin, jos ajattelee, että mä sanoin tuossa, että nousumarkkina alkaa lähenee loppuaan, se mikä tästä vielä puuttuu, niin on se, että niin kuin venytettäisiin oikein kunnolla valuaatiot, että mentäisiin sinne niin kuin kunnon kuplatasolle, niin sitä ei ole vielä nähty. Joo, sellainen, että sä et oikein pysty perustelemaan mitään. Ja sitten alkaa tulla kirjoja, että Dow pitää mennä 45 000 tai 50 000, kun se on nyt 20 000 pistettä. Kuitenkin kiva pörssivuosi, kiva olla osakkeissa mukana, hymyilyttää, kiva lähteä lomille. Tässä vaiheessa annetaan lahjoja. Tässä on sulle osakesalkku ensi vuoteen, Mikael. Mitäs sä oot tänne valinnut? Mä oon valinnut muutaman pienyhtiön, kun mä tiedän, että sä tykkäät niistä. Mutta sitten mä oon ajatellut, että niissä pienyhtiöissä voi kuitenkin tapahtua yllätyksiä. Niin mä oon antanut muutaman tämmöisen arvomarkkatyyppisen maltillisemman sijoituksen. Ja sitten siellä on analyytikko Vilenille ihan oma lahja. Ja ne osakkeet, mitä siellä on, niin siellä on vahva uskomus edelleen tietoturvaa. F-Secure ja Nixu Helsingin pörssistä. Sitten siellä on Comptel, josta me molemmat tykätään. Hyvä. Ja sen vakaammalta puolelta rahat sitten vähän säilyykin, niin siellä on arvomarkan suurimmista Nordea, Stora Enso ja Telia. Ja sitten se jokeri Saulille on Stockmann. Okei. Oliko näissä vaihto-oikeutta näistä? Näissä ei ole vaihto-oikeutta. Katsotaan vuoden päästä. Nämä on annettu ja otettu. Okei. Mä oon siis Stockmannin ehkä käynyt vaihtamassa sieltä. Tässä on Mika, meidän salkkuvalinnat teille. Kiitos. Tähän ensi vuoteen. Nämä on mun valintoja. Mä otin saman kuin sulla Compteli. Molemmat vähän. Alkaa olla jo aika korkealla, mutta siinä junassa on hyvä olla edelleen mukana. Mä otin Nixun sinne myös. Meillä on samat. Sieltä löytyy Pihlajalinna, verkkokauppa.com ja pienenä jokerina otetaan Heeros sinne. Tai se löytyy sieltä, jos kurkkaat sisään. Mä kurkkaan sisälle. Kiitos Mikael ja... Kiitos tästä vuodesta. Hyvää joulua ja... Hyvää joulua. Tuottorikasta uutta vuotta kaikille. Tuottoisaa vuotta. Hei Mika, ennen kuin avaat sen, niin mä unohdin sieltä salkusta. Sieltä löytyy sen lisäksi yksi mun suosikkeja ensi vuodelle on Innofactor. Ja sen lisäksi mä laitoin sinne, Pukki lähetti sulle ison shorttiposition Stockmannia. Oi kauhistus. Shorttaaminen on eettisesti kyseenalaista. Hyvää joulua. Tämä oli Pukin toive. Hyvää joulua. Hyvää joulua.